Fredi, minkälainen matsi tänään tullaan näkemään? No toivomaan, että meidän puolesta kuitenkin tulee hyvää peli. Viimeksi tiesit aika tarkkaan, miten Vestra Frölundaa vastaan pelata, mutta tänään on vähän vierampi vastus. Joo, ei yhtä hyvin, mutta kuitenkin olen soittanut ja puhunut Ranskan valmentajien kanssa. Siellä on ruottalaisia ja meillä on Thompsoni omassa joukossa, mikä on pelannut siinä syksyllä. Ja minä en harjoittelemassa eilen ja näkyy vähän kuvia. Taisi olla aika yllätys kuitenkin, että joukkue pääsi 3-3 tasoihin Litvinovia vastaan. Oli iso yllätys, mutta niillä on kaksi hyvää blokkia. Kolmas blokki on vähän ohukaisempi ja monta junnoja. Niin tuo Frölunda pelasi sellaista ikävää 1-3-1-systeemiä. Minkälaista tuo Ruohen pelaa? Minusta ne tulevat peräämään aika paljon meitä vasten, kun ne kuitenkin paljon pelaavat meillä kaksi kentällisellä. Ja ei ne jaksa niin kuin painaa päälle. Alusta pian enämpi, mutta minä odotan, että ne peräävät ja että me pääsemään kuitenkin niiden alueille. Lähteekö Lukko tänään 3 vai 4 kentällisellä? Ei, me tulemme koko kauden 4 kentällä menneet ja 3 pakkiparia. Ja ei tämä joukko kehity, jos me 3 pelaamme. Sitten jos se menee raskaasti, niin me mennään alle 3. Alla on ikävä tappio TPS vastaan. Onko pystytty nollaamaan? Minä olen ollut mukana niin monesti. Samassa tilanteessa voittanut ja samassa hävinnyt. Että toinen päivä tulee jälkeen uusi peli. Mikäpä siinä on? Tuo oli loistava peli Göteborgissa. Toivottavasti tänään nähdään samanlainen. Kiitoksia. Joo, toivomaan. Lukkokapteeni Kalle Saasteet, minkälainen vire päällä? Yksi voitto takana Euroopan liigassa, tänään tulee ranskalainen Rouen vastaan. Hyvä fiilinki, että me ollaan hyvin reenattu ja hyvin lähti käyntiin tämä Euroopan liiga, niin koitetaan voittaa illan ottelu, niin on vieläkin otollisimmat asemat tulevaisuudessa. Miten sä pistäisit järjestyksen nämä kaksi liigaa, eli SM-liiga ja Euroopan liiga? Kai nyt jonkinlainen arvojärjestys kuitenkin pikkuhiljaa alkaa muotoutua. No, on vähän vaikea arvioida, että vaikea arvioida, että molemmat on niinku tärkeitä tietenkin. Et ehkä SM-liiga tulee tehty niinku enemmän hommia, paljon pitempi sarja, niin voi olla, että se jotenkin arvostaa ehkä enemmän, jos sijaitsee esimerkiksi mestaruuden kuin Euroopan liiga, mutta tämä on kumminkin Euroopan mestaruus, että se on niinku vaikea. Molemmat on tosi tärkeä ja mielenkiintoisia. Et kumminkin vaikea sanoa, että kumpi on niinku tärkeimpi. No, aika lailla yhtä tärkeitä on. Sulla iski 30 minuuttista tuossa putkeen. Kerros toi viimeisen tapahtumat. Mihin se johti? Minkä takia sieltä tuli 10 minuuttinen revolta? No, ei oikein minkään takia. Et se oli aika uskomaton tuomio. Et mä ymmärrän ne kaksi edellistä jotenkuten. Et oli ehkä ihan aiheellisiakin, mutta tämä oli ihan niinku uskomaton. Et en mä niinku tehnyt mitään. Miltä tuntui katsella peliä sivusta? No, aika kauhealta. Kyllä se oli kyllä hyvä peli ja jännittävä peli Turussa, mutta se vaan siellä jännittää jotenkin enemmän kuin itse kentällä. Tänään on vastustajan maalissa tuttu kaveri. Mitä sä luulet, että Kimmo, joka on päässyt todella loistavaa vireisen kahden viime kauden aikana, niin tänään tulee pelaamaan teitä vastaan. Lukko on kuitenkin aika vieras joukkue nyt loppujen lopuksi kokoonpanon suhteen ja pelitavan suhteen. No, Kimmohan on pelannut tosi hyvin, että varmaan vaikea este, mutta tarpeeksi ammuta ja mennään maskeihin, niin kyllä Kimmokin ihan yllätettävissä sinne. Niin Fredi tuossa totesi, että te lähdette vauhdilla ainakin puuduttaa Rueni, joka pelaa aika paljon kahden ketjun varassa. No joo, että yritetään pistää mahdollisimman kova tempo päälle heti alussa, näiden kaksi kenttää väsyisi ja sitten se olisi niinku meille parempi, että mä uskon, että meillä on sitten materiaali on meidän puolella. Joo, ei tässä mitään, kiitoksia ja jatketaan hyviä pelejä Euroopan liigassa. Kiitos. Poliis Uusikilponen, miten sä luonnehtisit Euroopan liigaa? Se on lähtenyt liikkeelle ainakin kiekkopomojen, eurooppalaisten kiekkopomojen mukaan ihan mukavasti, mutta mitä sä itse ottaisit tämän Euroopan liigan haltuun? Onko tämä nyt lähtenyt sillä tavalla, kun sä oot odottanut? Niin, se on, että mun kokemukseni rajoittuu siihen, mitä mä näin siellä tämän Frölundan peliin. Ja Lukkohan pelasi siinä pahuksen hyvin ja se oli pelinä ihan mukavaa katsottavaa. Mutta se ympäristö, missä pelattiin, se, että ei ole laidolla mainoksia eikä jäässä ole mainoksia. Toisaalta nämä peliasut, esimerkiksi Lukon asu, muistutti jotain tämmöistä harjoituspukinetta, mikä oli päällä. Niin siitä ei vähän siinä amatöörimäinen vaikutelma. Mutta se itse tietenkin, kun Lukko voitti, niin se jätti aika positiivisen kokemuksen.
Joo, niissä on aika paljon kehittämistä. Sitten tuo yleisön määrä, se ei ole mikään kauhean iso ollut vielä. Se johtuu tietenkin siitä, että näitä vastustajia tunnetaan aika huonosti. Ja sitten toisaalta, jos ajatellaan, että meillä on tämä kotimainen liiga, millä on aika korkea imitsi SM-liigalla, niin vaikeita on tietenkin heti saada se yleisö. Mutta jos nämä ottelut on hyviä ja siellä pystytään saamaan semmoista tiettyä jännitettä esimerkiksi ruotsalaisjoukkueiden ja suomalaisjoukkueiden kesken, niin kyllä mä uskon, että tämäkin liiga tulee yleisön vetämään. Niin aika paljon varoitellaan siitä, että ei pitäisi mennä liiga keski-eurooppalaiseen, sanotaan orientoitua ihan keskelle Eurooppaa ja Saksaan pääsääntöisesti, että pitäisi hakea joukkueita ympäri Eurooppaa. Näinkin ehkä varmasti on, mutta toisaalta jos ajatellaan, niin nämä idänkään joukkueet eivät ole koskaan vetäneet, vaikka siellä on hyvä jääkiekkoa pelattu, varsinkin Neuvostoliiton joukkueet. Niin toisaalta voi miettiä, että mistä ne sitten haetaan. Pohjoismaiset joukkueet on tietenkin sellaisia, että näin ruotsalaisilla ja suomalaisilla, niin niillähän on tietty jännitettä, mutta se on aika vaikea kysymys. Tietenkin jos Eurooppaa haetaan sitten jotain hyviä pelaajia rapakon takaa, milloin nimeä ja näin, niin ehkä sitä kautta ne voi saada vähän profiilia. Mitä sä mahdat odottaa tältä illalta? Tänään Lukko lähtee ainakin kovasti yrittämään noita kahta pistettä. Jos ajatellaan Ranskan jääkiekkoa, niin kyllähän se kaikella tavalla siellä seurat niin kuin organisaationa, sitten tämä liiga on amatöörimäistä verrattuna siihen, mitä sitten on taas Suomen SM-liiga. Ja kyllä mä odotan, että tämä sama ero näkyy. Ainoastaan siinä voi tulla minun mielestäni se vastaan Lukolle, että ja nämä voi pelata passiivisesti, voi rikkoa Lukon peliä ja Lukko voi vähän tuskastua. Toisaalta heillä on sitten, niin Lukolla on varmasti uskos aika vahva siihen, että he voittaa, että miten he jaksaa pinnan pitää ja keskittyy siihen omaan pelaamiseen, niin mä uskon, että se ratkaisee aika paljon tämän lopputuloksen. Katsotaan, miten käy. Kiitti. Kiitos. Thank you.
Kimmo Vesa, 2-0 takeissa. Minkälainen erä tuo ensimmäinen oli? No oikeastaan vähän semmonen, mitä osas ottaa. Että kyllä Lukko kovaa tulee, mutta vähän onnenkantamus, jos saisi ekan maali siihen. Olisi hyvä, yritettiin, tai mitä mä ainakin ajattelin, mitä pidemmin pysyy tasoissa, niin sitä parempi tietty meille. Että paineet on varmaan niinku niiden puoleen, mutta yritetään nostaa. Tuo toinen maali tuli kanssa aika helposti. Siinä unohdettiin Patrick Ross aika yksin tuohon maali eteen. Joo, se oli siinä yksi ottelija. Mä en ehtinyt ihan siihen kiinni. Tämmöistä se on. Mikälainen peli tuo Litvinovi vastaan oli? Minkälainen joukkue, tsekki joukkue oli? No, kyllä se, mä ootin, että se olisi ollut parempi. Mä luulin, että tosiaan tsekeistä tulee niinku. Kyllä se vauhdikkaasti pätki oli. Kyllä ne oli liukkaat, mutta niin, ei se ollut niin hyvä kuin mitä mä ootin tosiaan. Sulla on hyvät pelit takana Ranskassa. Minkälainen fiilis olla pelaamassa siellä? No ihan kiva. Meillä on ihan tosiaan lähtenyt ihan hyvin. Siellä on aika epätasainen sarja, että siinä osa joukkueista on niinku aika heikkoja. Et me ollaan voitettu aika suurilukuisesti niitä, mutta ihan kiva siellä pelaa. Saa paljon pelaa, se on mukaan. Jos tähän otteluun vielä mennä, niin teillä on kaksi kenttää, joita aika paljon käytetään. Ja ilmeisesti väsymys saattaa painaa kolmannessa erässä jo. Minkälaisen aseen Ruan voittaisi Lukon tänään? No, yritetään pitää lyhyttä vaihtoa. Ja Lukko tulee neljänä, niin se on pakko pitää, ettei kaverit väsy. Silloin päästetään sut pukukoppiin. Kiitti. Maikola Hakki, minkälainen fiilis on ensimmäisestä erästä? No ihan hyvä, että en mä kerinyt töitten puolesta ihan alkuun näkemään, mutta nämä molemmat maalin näin ja mun mielestä ihan ok. Ja hyvä meininki hallis on ja nyt tää on vähän kansainvälistynyt, niin mun mielestä ihan ok. Että ihan hyvä systeemi. Katsoit sä tuon Frölunda-pelin televisiosta? Joo, kyllä mä pyrin seuraamaan kaikki nämä matsit mitä on. Frölunda-peli oli vähän erilaisina mun mielestä nopeatempoisempaa mitä tää oli. Tää on vähän niin kuin tarkkaa ja tämmöistä pelaamista mun mielestä nyt. Niin Lukko lähti tähän otteluun sillä mielellä, että ne ottaa vauhdilla pois Ruanin tästä pelistä. Eli Ruan nojaa aika pitkälti kahteen kenttään. Luuletko sä, että Ruan tulee väsymään tässä ottelussa? No, jos mun mielipidet kysytään nyt, niin mun mielestä se on nyt jo väsynyt, että ei niillä ole mitään mahdollisuuksia. Mitä sä odotat täältä Euroopan liigalta? No, en mä tiedä. Toivottavasti täällä on jotain jatkuvuutta kuitenkin, ettei tää ole mikään kokeilu. Toivottavasti tää nyt jatkuu ja tää saa vähän enemmän niin kuin yleisöön mukaan tehdä hommaa ja kaikki. Mun mielestä voisi olla ihan, ja tämä on ponnahduslauta tietenkin jätkille, että ne yrittää Eurooppaa pelaamaan ja totta kai sen myötä se on heille hyvä. Ja miksei me katsojillekin, että me nähdään jotain kansainvälistäkin touhua. Ja tässä näin varmaan otetaan voitto kotiin vai? Ihan varmasti. Kiitti. Jukka Jalonen, ensimmäinen erä takana, kotijoukkue johtaa 2-0. Minkälainen fiilis? No numerot ihan ok, mutta peli ei kyllä tyydyttänyt. Kyllä meidän pitää pystyä liikkumaan huomattavasti paremmin ja pudottaa tuo Ruani toiselle skyydistä. Aika paljon heitetään ristikkäsyöttöjä keskialueellakin, eli yritetään sitä kautta ratkaisu. Onko se päämäärä vai onko se vaan osoittautunut ensimmäisessä, että tähän linjaan on menty? No ei mitään erityistä pyrkimystä siihen ollut, mutta ehkä siellä on tilaa sen verran enemmän. Toisaalta taas me on kyllä menetty kiekkoja tuolla hyökkäysalueella niin kuin vähän hölmöillä syöttöillä, että niistä pitää päästä eroon. Et tietenkin jos keskialue päästään nopeasti poikittaa syötöllä, sitä käytetään, mutta ei välttämättä niin tietoisesti kuitenkaan. Ylimaailman peli on ollut aika tehoton. No se oli heikkoa joo, että ei tehdä riittävästi töitä siinä, että jos neljä miehistä taistelee ja viisi ei, niin silloin se oikeastaan niin kuin tasakentin pelattaisi, että siinä on huomattavasti parantamisen varaa. Tässä varmaan jatkossa, kun Ruan tulee väsymään, se on ihan selvä juttu, että Ruanilta alkaa potku hiipua, niin jäähyjä todennäköisesti heillä alkaa tulla lisää. Toivottavasti ylivoiman peli saadaan käyntiin. Joo, se olisi tarkoitus, että kyllä se, mä uskon, että se rupeaa toimimaan paremmin. Toivotaan näin, kiitti. Joo, kiitos. Yeah, one of these days you're gonna wait.
Tommi Turunen, tosi niihkeä toinen erä. No oli joo. En tiedä painaako pikkasen jaloissa, mutta hyvä näinkin, että ollaan johossa ja pyritään ainakin pitää tää tilanne. Missään nimessä ei voi hävitä tätä peliä. Hyvä, sä jatkoit maali edestä siinä. Vesa oli aika hukassa. No joo, meillä oli jo viime kotipelissä samanlainen paikka, että Oskari syötti takanurkalle. Siinä en ollut hereillä ja nyt näin, että silloin kiekko ajattelin, että lapaa jää, että se panee sen siihen kuitenkin. Ja niin, ja se pisti siihen. Se oli ihan Oskarin ansio se maali. Sulla oli kyllä toinenkin paikka, rannari meni kyllä viuhuen ohi. Miten sä saat tosta ohi? No joo, siinä täytyy sanoa, että huonosturista kiekko nousi pystyyn, mutta Kimmo peitti kyllä loistavasti maali, että en niin kuin löytänyt pienintikään reikää, että mihin olisi voinut edes upottaa. Vanhan savolainen kikka silmät kiinni ja sinne päin. Nyt meni ohi. Mistä se johtui, että toi toinen erä olikin tosiaan noin nihkeitä? Pelasko Ruuhan jollakin erikoisella tavalla? No ei. En oikein osaa selittää, että mikä siinä on. Että ei tässä nyt niin hirveästi tunnu, mutta kuitenkin ehkä meillä ei ole se täysvauhti, mikä meillä pitäisi olla. Tiedän, mikä siinä on oikein painossa. Yritetään tiimeisen vähän vielä herätä. Jalosen kanssa juteltiin tuossa edellisellä erätauolla, niin Jukka totesi, että pitäisi pystyä ylivoimapeliä parantaa ehdottomasti, nimittäin niitä jäähyjä alkaa tulla ja niitä alkoi tulla. Joo. No meillä on hirveästi sitä ylivoimapeliä treenattu, että tai se on jäänyt vähän vähemmälle kuin muu osa. Mutta uskon, että se toimii vaan, kun jokainen tekee sen eteen töitä, että saadaan se kiekko rauhoitettu. Ja niissä tilanteissa, kun tulee vähän probleemaa, niin silloin pitäisi olla niin kuin enemmän tiukkana. Tuskin oli pari kiekon menetystä, että vähän tuli jätkä niskaan, niin vähän niin kuin luovutettiin se tilanne jo silloin. Siinä pitäisi olla vaan kovempia. Kiekko on maalille ja reboundeista sisään, että kyllä se siitä eniten maaleja kuitenkin tehdään. Tiukkaa vaan kolmannessa erässä. Jep, kiitti. Jukka Jalonen, toinen erä oli aika ilkeän näköistä tahkomista. Oli erittäin huono erä, se oli vielä huonompi kuin ensimmäinen ja ei kovin hyvältä näytä. Puoris piti meitä pystyssä ihan rehellisesti sanoa. Laukaukset sekä torjunnat molempiin suuntiin olivat ihan samat. Mitä se kertoo tuosta toisesta erästä? No, se kertoo ainakin sen, että me ei olla ihan valmiita tähän peliin oltu jostain syystä. Ja nyt pitää laittaa kaikki peliin, koska muuten voi tulla vielä kuokkaa tässä ottelussa. Eli mehän tiivistettiin tuossa kolmeen ketjuun ja toivotaan, että se vähän auttaisi ainakin. Ketä jätettiin pois kuviosta? No, meillä on toi Pullolan ketju tällä hetkellä ulkona. Varmaan niitäkin pelaajia käytetään kyllä tarvittaessa. Katsotaan miten käy, kiitos. Joo, kiitos. Yeah.
here. Yes, I'm listening. Oh, I heard every word you said, honey. Yeah. Yes, dear. Oh, I agree, you're right. Yeah, you're always right, babe. Yes, dear. Jarkko Varvio, aika nihkeä peli kokonaisuutena, mutta sulla luistin kyllä meni aika hyvin tänään eteenpäin. No kolmas erä nyt meni jotenkuten, että kyllä siinä kaksi erää nukuttiin aika lailla, että olisi pitänyt kyllä paremmin pystyä pelaamaan. Oliko sunnuntai-pelissä syy? No en mä usko, että siinä... No tietysti se jonkin verran rassaa, mutta kyllä tää on ihan hyvää vaihtelua pelata näitä. Komea maali se sun neljäs osuma tässä pelissä. Mitä siinä oikein tapahtui? No ei, se oli vähän semmoinen, että oli mennä jo hermo, kun oli niin paljon paikkoja eikä mikään mennyt, niin oli pakko painaa väkisin sinne. Niin mä katselin sun ilmettä tuossa sunnuntai-pelissä televisioonissa, kun sua haastateltiin, niin vähän potuttaa, kun ei taho hyvistä paikoista tulla maalia. Joo, se on totta, että siinäkin oli läpiajo ja oli mailan tuppia välillä veskarilla edessä, että kyllä se täytyy vaan yrittää, kyllä se sieltä tulee. Tässä pelissä ilmeisesti tyydyttää ainoastaan nuo kaksi pistettä kuitenkin. No näin on joo, ettei sen niin hirveästi väliä, jos pelillisesti on vähän kuin saa vaan kaksi pistettä tosiaan. Onko teille tietoa annettu tuosta kahden viikon päästä tänne tulevasta Litvinovista? No ei ole oikein sen kummemmin vielä tietoa, että siihen on vielä sen verran paljon liigapelejä välissä. Ja niistä yritetään ottaa pisteitä. Totta kai. Kiitti. Kiitti.